Hei! Pitkä intro. Hei! Turpa kiinni! Mä äänitän nyt Valorant-räppiä. Vittu, kun mä katon kun ääni. Noniin, heitä Allit siihen perään. Valorantti! Tää on Valorantti! Mulla ei pala valot. Valo. Joo, mä oon kuuli. Niinku sun mutsi. Mutta mulla on RK. Eli sun vittu kutsi ei auta laikaa. Tää on Valorant-räppi. Mä räppään Valorantissa. Eli Valorant-räppi. Valorantti on ihan paska peli. Ja mä en oo ihan selvittäin. Ja siksi mä oon niin cool. Ja mä en sua mun luokse kutsuttuu. Vittu mä oon eeppinen. Mulla on diigle ja vittu revolveri. Mä oon mun 6 kutia sun aivoihin. Ja sen jälkeen mä panen sun vaivoihin, bitch. Koska mä oon vittu Valorant-räppäri. Mä oon myös räpännyt Overwatchista ja Fortniteista. Joo, vittu hullu setti. Sä voit mennä nettiin, parempaa etsii. Tää on vittu hullu, vittu droppi perjantaisi.